Mitä vittua? Muuten enää tähän vitun Mikä vittua? Se taas perän näköinen. Inverse. Missä näistä tuo? Onks toi punainen? Invert me, Captain. En pysty. Tää itse asiassa on aika iso. Täältä voi joko mennä sinne tai sit voi mennä tänne. Jesteri. Sinne tai tänne. Pusipaska. Mä laitan Jesterin laukeamaan, mä lähden itse sit ulos täältä. Laitat Jesterin laukeamaan! Nyt on aika raju! Ei joo! Ei joo! Joo. Noniin, ja nyt se laukee. Tehäs tämmönen pikku pränkki. Nyt kivi vähän rauhallisemmin. Onks tää tämmönen niinku vittu chicken? Plain chicken. Mun pitää. En tiedä lukea, mut sä oot kusessa. No ai joo. Look, I'm your father. Sinä siellä. Oho, noniin. Kato, nyt se lähtee lukeen perään kohta. Venataan tässä joku semmonen parikymmentä sekuntia. Kuka kattoo onks? Lukee, et sä elos. Kohta kuuluu päpäpäpäpäpä. Niin. Vittu. Vittu se kuuluu hätäseen sieltä. Joo, lähdetään menee. Joo. Mites mä käyn vielä sisällä itse asiassa? Se yksi vitun rani, kun mä löydän hyvin luuttia. Sinä menet vittu enkaamaan jotain saatanan jesteriä. Tuleeko se tappaa sut? No tulikö? Ja nyt isäntä näyttää. Siellä ne on. Oi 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 oi. Hyi. Täältä vaan. Väistä saatana! Väistä nyt vittu! Väistä saatana! Ei melkein hukutti mut. Ei. Tomppa sä vittu melkein tapoit mut. Mitäs täällä? Täällä on jotain. Aha, ei ookaan. Prankkasin teitä. Ei täällä, tänne näin. Jätte taas samaa. Täällä, hei tänne näin. Mutsis tulee kohta tänne näin. Mä en... Hei, kato, hissi. Hei hissi, joo, mennään tänne. Mä hyppään tonne alas. Ei kansi vetää Dark Soulsia ja mennä tonne alas. Jaha, kukas... Mistä sä tulit sieltä? Mitä Veikko vaan ilmestyi tonne? Hyi vittu. Ei... Vittu! Jipi vain itsellesi. Jipi. Vittu! Mikä vittu sinä oot? Oho. Jaha. Hyi vittu. En mä sua pääse pakoon. Ai saatana. Minne vittuun? Hyi vittu. Nyt mene vittuun. Hyi saatana.
Herran vitu jumala. Siellä on se vitun butleri tulee. Se ei ottanut niitä mukaan. Automyyjä. Joo. Ui vittu. Tomppa vittu. Täällä on tää on hauska. Mikä tää on? Ketä? Ei vittu. Ei vittu! Jaha. No, jaha. Siis se huusi just adios baby. Tuolta sisältä. Ei vittu! Mitä vittu? Ei saada. Vittu se aukes! Onks täällä mitään? Mikä zombia täällä oikein huutaa? No vittu. Otas vähän. No vittu siellä tapahtuu. Niin saatana! Noniin. Kuka kuoli? Kimi. Yllätys. Yllätys. Mä löydän ulos. So deep. Ei vittu. Vittu! Mene nyt saatana. Tää on vitus. Jännä. Helikopteri. Tomppa luotaan. Tää oli vittu hauska, koska mä vaan esitin kuollutta, koska mä olin siis jäänyt sen lukkojen taakse siellä. Voitko vetää, jos joku haluu uuden inversan? Ui vittu. Joo, mielelläni. Mä haluan taas lukkojen taakse. Mä voisin inverttaa säkit. No voi nyt vittu. Kato murotonta. Mä vaan kuulen äijä sieltä. Mikä voi surkia? Tää on ihan kauheeti. Avainta, missä sä oot? Voi perse. Skinwalkeri on siis... soundi. Mitä vittua sä teet? Skinwalkeri siis ottaa random ääni. Esimerkiksi vaikka tätä, mitä mä nyt sanon. Jaa. Oh no! Me halutaan sinne vitun Artificeen. Se on joku pelin kallein, se on 1500. Onko se niin kallis? Tuolla joku enkinen näköinen.
Ei täällä ollutkaan muuta. Jaha. Mitä vittua? Missä se oli? Täydellinen pierusantti! Missä se oli? Mä en nähnyt koko miinaa. Ai ei voi nostaa. Miten toi? Sit vaan oikealle. Oikealle. Oikeille. Täällä ei mitään. Oikein käden taktiikka. Hyi vittu. Vittu, nyt lähdetään. Ei vittu. Ei vittu. Onks tää Veikon pizza? Tää oli Veikon pizza. Onks tää vegaani? Häntä ei kiinnosta sun bitches. Ainoa mikä motivoi on bitches. Hän on legenda. Klassikko. Terveisin katso. Fantastiko. Tätä lähtee. Kutittaa. Voitit pelin. No niin, katsotaan ampuun. Mitä? En vituusa. Se on hyvä kun hyppää murtosiin, se on vielä se kruunaa käy. Herra Jumala! Jätkä vetää sen 3 eri oktaavilla. Tää vitun kaveri. No niin, jatkuu vielä. Siitä vielä. Ne oli aika paljon pienempiä nousut siihen. Siitä vielä. Elä. Ajanko täältä Simpsonin haamut. Vittu. Vote leave. Hyi vittu. Sieltä se hyökkäs saatana. Vote leave. Tää joo, Vonkan koukista ja toi on vittu hyvä. Hiiri vähän temppuilla. Ai lemmikki vaan. Sulla on joku lemmikki Hiirilahti, vetää jotain kuperkeikkoisia. Tälleen. Mä huudan, niin sit se tulee tampamista. Ei tuu. Teet tommosta jatkuvaa. Kokeile joku 3 sekuntia putkea. Joo, mä oon nähnyt näitä transoja ja femboja, kun ne panee niinku tollaista kurpitsaa pornovis. Haluatteko linkin? Mitä vittua? Let me find video. Ei oo ees niin joo. Ei, mutta se on okei, se on vaan kurpitsa. Mun piti lähteä tänään juomaan, nyt mä juttelen täällä jonkun niistä 16-vuotiaan niisten kanssa, joka puhuu furripornosta ja homoseksistä. Ei, älä osoittele sillä. Täällä on kusetusmadit päällä. 3 aameli on vitun Mitä vittua? Äijä enkeli. Herra Jumala! Kuulette vittu Angelic voi. Se jää. Tää nyt toinen kirkko. Vitun pillu. Voi vittu jenkevä, tapa se. Mä siis tapin. Joo, se on vero, mä kuolen. Se kuoli jollekin brakkeelle. Okei. Se oli ihan meidän... Hyi helvetti. Onks sulla hyviä parisuhdevinkkejä Veikolla?
Riippuu kenen kanssa. Naisen. Mä olin jo sanomassa. Miehen. No siis jos sä miehen kanssa ajat, niin... Käy paskalla. Vittu mun neskaa. Hei, niin kun sulla löytyy vittu iso muneen rahaa, niin jos sä saat kenet sä haluat. Noniin. Veikolle ei kumpaakaan. Ne mitäs nyt tehdään? Vittu nää viheltelee. Ai vittu. Ei jumalauta.